Jeps. Tänään meillä on makutestissä tämmönen Jack's Original Devil's Jam. Kuulemma tosi tulinen tämmönen. Mitäs täällä? Lukee. Tulinen paprikahillo, paprika, sokeri muunnettu, perunatärkkelysmausteet, aromit, chili, paprika. Sopii ruokinen kastikkeiden maustamiseen. Ole hiljaa. Ja tämmösen, me lähdetään samassa tänään tämmönen kylmäsen mikropurilainen, missä on aurajuustoa ja 100% leikkelettä välissä. Ja 100% leikkele, mikä tuolla näkyy vähän, niin se oli kyllä hyvin pettymys, se ei ollut ollenkaan hyvä. En suosittele. 1/5. Nyt kyllä epäilen, että joo, se ei yhdellä ihan aukea. Pitää. Noni, siinä meillä on. Devil's Jam Hillock. Tuoksuu vähän samalta kuin semmonen hyvä myös siinä ravintoloissa. Kokkeillaanpas vähän. Tuosta noin. Maistais vähän näinkin. Aika makiaista on. Semmonen mukava jälkipolto. Katsotaan, miten tää maistuu oikein purilaisen välissä. Tää on kyllä erinomaisen hyvää. Sopii todella hyvin purilaisen väliin ja meneehän tuon aurajuuston vahvamaakin kanssa yksi yhteen, että ei jää kyllä kakkoseksi. Mitä mä tää nyt sanoisin? Jack Link's Devil's Jam. Kyllä mä tälle annan. No puolikkaita ei saa antaa, niin mä annan tälle täydet 5/5. Näihin purilaisen makuisiin meininkeihin näin aprillipäivänä täältä.